Ai että, kun on tylsää. Voisi kai mennä baariin. Tässä se on. Martini, kiitos. No mites Ron? Eipä mitään. Tulin just kotoa tänne, kun oli sairaan tylsää. Mulla kans. Mennään ulos. Joo. Mitäs tehdään? Enpä tiedä. Syvällä piilossa viidakon. Ron tosi vihainen rikkin torppa likainen vain viidakon mies kyllä tietää sen, ei rimmaa. Keksi sitten parempi. Poskeen banani ja poskeen Ron kyllä tietää miten ottaa poskeen. Ei paha. Mä osasin.